tervetuloa katsomaan uutta vlogia, Lappi-vlogia. Tänään tosiaan mennään minne? Ylläkselle. Ylläkselle laskettelemaan. Tosiaan niin kuin mä sanoin viime videon lopussa, että 63 rinnat auki, kaikki hissit auki. Tuuli on todella pieni, 0 metriä sekunnissa, ylhäällä 2 metriä sekunnissa. Ja Ylläksellähän se on ydintärkeää, elintärkeää, että ei tuule, koska siellähän se tuuli tarttuu todella navakasti, kun se on niin paljas se tunturi. Joten mennään kattoon sinne, miltä siellä näyttää ja katsotaan, pysytäänkö pystyssä. Tosiaan tänään on tiistai-päivä, meidän kolmas kokonainen päivä. Elikkä tämän jälkeen meillä on 3 kokonaista päivää, ollaan puolivälissä sitten. Mutta eiköhän heitä kamat autoon ja lähdetä menemään. Ja sit lähetään. Tosiaan pienet jonot tuolla tohon gondolille. Mä en tiedä kauanko me jonotettiin. 25 minuuttia. Tuolla näkyy tuo jono. Kyllä keli suosii tänään laskia. Tsekakkaa ne mikä auringonpaiste ja missä se aurinko onkaan. Se on tuolla. No niin, lähdetään sitten toi jättipitkä tai ylipitkä vetämään ensimmäisenä. Ekat laskut on laskettu ja nyt lähdetään sitten pikkuhiljaa kipuamaan tonne tunturihuipulle takas varmaan näillä ankkureilla ja sit siirrytään tonne Äkäslompolon puolelle laskemaan. Siellä on hieno tunturi ja ne on hienot maisemat sillä puolella. Tunturihuipulla taas ja nyt lähdetään sitä Äkäslompolon puolelle laskemaan. On kyllä nätin näköistä täällä, voi huhhuh, sanon minä. Siellä näkyy 7 tunturia tän aidan välistä. Tai mikä tää tolppa? Mikä tää? Niin no, siellä mennään. Näettekö ihmisiä tunturilla? Mennään vaan tänne jonnekin päin. Kelpaa.
Voi juku, mitkä maisemat ja mikä sää. Ollaan saapumassa Äkäslompolon puolelle. Tuolla on tosiaan se Y1 tuolla alhaalla, minne mä osoitan tuolla jossakin. Ja hetken aikaa siinä meni. Mentiin nuo kurut ja muut tommoset tosta läpi. Ja porukka on kyllä aika paljon rinteessä, mutta tää rinne on todella avoin, niin kuin näkyy. Tässä on nautinto laskea tämmöisessä rinteessä. Teiköhän lähdetä tonne alaspäin katsoa, jos me saatais jostain ruokaa. Alkaa olla vähän nälkä nimittäin. Tosiaan piti ottaa teikuina kaikki ruoan mukaan. Mä otin tommosen Y1-burgerin ja nää otti kanakori. Sitten ostettiin oluet ja siiderit, mutta ei voinut aukasta sisällä, joten piti ostaa sit joku 10 maksava korkin avain, millä saa sen korkin auki sit näissä juomissa. Ja tosiaan ulkona pitää syödä, kun sisällä ei nyt saa syödä. Mutta ei se mitään. Aurinko paistaa ja todella hyvä sää, niin mikäs tässä ulkona ollessa? Saa nähdä, miltä burgeri maistuu. Oli kyllä aivan sairaan hyvä burgeri. Pakko suositella kaikkia syömään tuo Y1 burgeri, miten se sanotaan. Ja kohta mennään takaisin rinteisiin sitten nautiskelemaan. Tonne suuntaan pitäisi lähteä sinne aurinkorinteille. Aurinko Express vai mikä sen nimi oli, niin sinne. Ja taas mennään huippua kohti ja huipulta alas. Sitähän se on se lasketteleminen ja aurinko paistaa, linnut ei laula, mutta ei se mitään. Niin, nyt ollaan tässä Ylläsautilla ja voi kyllä sanoa, että nämä tuolihissit ei ole mitään kaikista moderneimpia, mutta eiköhän mennä näilläkin ylös asti päästä. Ja siinä mennään.
niin, nyt aletaan olla takas täällä Ylläsjärven puolella ja Ylläsjärven aurinkoiset pitkät rinteet tuolla takana näkyy. Tässä varmaan mennään vetämään vielä muutama 3 kilometri rinne, niin voi olla tyytyväinen tämänkin päivän laskuihin. Siellä on aurinkoravintola tuossa takana. Mä en tiedä, se ei ole varmaan nyt auki, mutta siellä on mahtava istua tämmöisenä päivänä terassilla. Nyt on laskut laskettu tältä päivältä. Oli tosi jees kunnossa rinteet. Mahtava sää. Kannattaa ehdottomasti lähteä Ylläkselle silloin laskettelemaan, kun tuuli on alle 2 metriä sekunnissa, niin voi nauttia täysin rinnoin tuon laskemisesta ja tämmöisestä aurinkoisesta säästä. Aivan 5/5 oli tänään kyllä tää laskupäivä. Ylläkselle iso peukku. Mahtavaa. Tosiaan nyt odotellaan sitten vielä. Mun sisko se laski tonne ainakin länsirajalle vahingossa, kun tänne kondolille piti laskea, niin sillä menee nyt hetki tulla takas tänne autolle ja lähdetään sitten takas kohti Leviä. Ja seuraavaksi lähdetään sitten Jounin kauppaan. Kattokas millä paikalla meidän auto on ihan tässä ensimmäisenä. Totta kai. Parhaat paikat. Beste platsen. Sweet home, voiko näin sanoa. Oli upea auringonlasku tuossa matkalla, kun ajettiin Yltsiltä tänne Leville takaisin. Nyt tosiaan tekee ruokaa ja siellä on alkanut Sportin pelikin. Olikohan Kärppiä vastaan tänään peli, niin mennään sitä tsiikaille. Ja täällä valmistuu, mikä tää, uunifetapasta. Kaksi kokkia näköjään. Illalliskattaus jälleen valmiina täällä ja kamerat ja muutkin. No niin, päivä 4 ja rinteisiin lähdössä taas. Kelit edelleenkin suosii. Ei aukee niin, että näe, mutta aurinko paistaa. Semmoinen 10 astetta pakkasta loistava laskettelukeli. Tänään lasketellaan Levillä taas. Meinnottiin lähteä Pallakselle, mutta päätettiin, että ollaan täällä, kun kello on jo sen verran. Huomenna lähdetään moottorikelkkaileen heti aamulla 9.30. Se tulee olemaan hyvin mielenkiintoista, mutta nyt kamppeet päälle ja rinteisiin.
Tosiaan ei paljon kuvailla tässä rinteessä, kun siellä on aikamoinen tuisko ja tuuli ja sairaan kylmä tulee naama, vaikka tää maskikin tässä. Ja saatika sitten, jos mulla olisi käsi paljon ja mä kuvaisin, niin voisi olla mun käden viimeinen reissu. Mut tosiaan taas etelärinteelle ollaan menossa, siellä vähän grillaillaan makkaraa ja sen semmoista. Tultiin tänne eturinteelle nyt katsoisi, täällä olisi vähän pienempi tuuli kuin tuolla etelässä, koska siellä tuuli aivan älyttömästi, mutta täällä tuntuu, että on ihan ok. Tänne tuikulle käymään autolla nyt. Lopetettiin laskupäivä aika lyhyen. Yhteensä joku, oliko 7 vai 8 rinnettä laskettiin ja päätettiin lopettaa kovan tuulen takia, koska siitä ei oikein pystynyt nauttimaan, niin tällä lailla. Mutta nyt tosiaan täällä tuikulla mennään saunan lämmityshommiin seuraavaksi sitten. Kaupan kautta tietysti. Mökillä täällä ollaan. Ja mä luulen, että tämän myötä on hyvä lopetella tätä videoa. Heitäs ehdottomasti kommentteihin, tykkäätkö sä lasketella, ootko käynyt Ylläksellä ja Levillä laskemassa, kumpi on parempi paikka. Kommentoi muutenkin, mitä tykkäsit itse videosta, laita peukalot videolle. Ja muista laittaa ehdottomasti kanavat tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mutta matka jatkuu ja tää oli toinen osa tästä Lappi-vlogista ja kolmas on tuloillaan. Joten palataan seuraavan vlogin parissa. Sen pidemmät puhetta, hei. Kiitos, että katsoit videon. Se on moi moi.